Hei, lämpimästi tervetuloa tutustumaan Järjestelyakatemian Professional Organizer-koulutukseen. Tämä video on sulle, jos rakastat järjestelyä ja pohdit tällä hetkellä, että miten siitä saisi itselle ammatin, miten sitä omaa intohimoa ja halua järjestelyyn ja muiden auttamiseen voisi kanavoida sillä tavalla, että siitä saisi itselle ammatin, joko sivutoimisen tai päätoimisen työn. Tästä Järjestelyakatemian ammattijärjestäjäkoulutuksesta sä saat valmiudet auttaa erilaisia asiakkaita ja tuut löytämään itsellesi luontevan tavan markkinoida, vaikka se ei olisi sulle ennestään tuttua ja vaikka se markkinointi jo ajatuksena olisi semmoinen vähän puistattava jopa. Tällä tallenteella me käydään läpi koulutuksen perusasiat. Sä pääset tutustumaan Järjestelyakatemian pääkouluttajiin ja katsotaan yhdessä läpi tämän meidän koulutuksen sisältöä. Tallenteen lopussa saat tietoa siitä, mitä tapahtuu valmistumisen jälkeen. Aluksi muutama perusasia. Eli Järjestelyakatemian ammattijärjestäjäkoulutus toteutuu täysin etänä. Kaikista koulutuspäivistä saat tallenteet, jotka on katsottavissa rajatun ajan. Mikäli siis koulutuksen aikatauluja katsoessasi huomaat, että samaan aikaan koulutuspäivän kanssa on joku muu tärkeä meno, voit korvata yksittäisen koulutuspäivän katsomalla tallenteen. Koulutuksen aikana sä pääset myös tutustumaan ammattijärjestäjän työhön myös ihan konkreettisesti harjoituskäyntien muodossa. Yksi kysymys, mitä tulevat opiskelijat pohtii aika paljon, on aiempi kokemus järjestämisestä. Yksiselitteisesti siis sanottakoon, ettei minkäänlaista aiempaa järjestelykokemusta ole välttämätöntä olla. Ennen koulutusta ei tarvitse myöskään olla luettuna tai katsottuna mitään aiheeseen liittyvää, vaan kaiken tarvittavan saat itsellesi tämän koulutuksen aikana. Koulutuksessa on kuitenkin huomioitu myös ne opiskelijat, jotka on lukenut tästä aiheesta enemmänkin ja perehtynyt alaan jo valmiiksi. Meillä on tosi kattava paketti lisätietoa sekä ammatillista kasvua tukevaa lisälukemista jokaisen oppimisen tueksi. Sen lisäksi sä saat henkilökohtaista palautetta tehtäviin ja pääset opiskelemaan tätä hienoa alaa yhdessä muiden järjestämisestä kiinnostuneiden kanssa. Ja yksi iso tekijä meillä onkin ympärillä oleva kannustava opiskeluporukka. Kyllä, eli sun tukena täällä ihan koko koulutuksen ajan ollaan me pääkouluttajat, eli Emma Lahdensuu ja Sanna Koskinen, eikä täältä tietenkään hävitä mihinkään sen jälkeenkään, kun koulutus päättyy. Eli tämän äänen ja kasvojen takaa löytyy Sanna Koskinen, on Joensuusta, täällä asun ja täältä on tänäänkin paikalla. Olen valmistunut professional organizeriksi vuonna 2018, jolloin syntyi myös tavaravalmentajan nettisivut ja siitä lähti se oma matka sitten käyntiin. Taustaltani olen markkinoinnin tradenomi ja uusimpana koulutuksena olen rakentavan vuorovaikutuksen ohjaaja, eli siihen taas sit päädyin sitä kautta, että olin siellä työkentällä huomannut, miten paljon ne tunteet ja tarpeet vaikuttaa tavaran kanssa työskentelemiseen ja toisaalta siihen, että mistä sitten olisi kaikkein eniten itselle lisäkoulutuksena hyötyä. Omina vahvuuksina on ehdottomasti luovuus ja semmoinen oppimisen ilo, eli jatkuvasti haluaa kehittyä ja kehittääkin sitä uutta. On tässä muutamassa vuodessa päässyt näkemään hirmu erilaisia koteja ja tilanteita ja asiakkaita, ja toisaalta kokemusta on kertynyt myös tosi erilaisten sisältöjen tuottamisesta, esimerkiksi blogista ja Täyttä tavaraa podcastista, sekä nyt yhdessä sitten Emman kanssa tehdään Järjestelyklubi-podcastia. Ihan jo sieltä alkuhetkistä, kun ilmoittauduin itse koulutukseen, niin otin yhteyttä paikalliseen sosiaalityöhön ja sieltä kautta on sitten päässyt näkemään semmoisia hyvinkin tavarantäyteisiä koteja ja aivan ihania ihmisiä. Ja toisaalta tällä hetkellä sitten se tyypillinen asiakas on kuitenkin semmoinen vaativaa työtä tekevä perheellinen, joka ottaa itse yhteyttä. Järjestelyakatemia syntyi näiden asioiden päätteeksi vuonna 2023 ja tällä inspiroivalla tiellä ollaan tällä hetkellä. Ja hei vaan, olen Emma Lahdensuu ja mulla on semmoinen aika vahva
ammattipohja sote-alalla, jossa mä viihdyin noin 15 vuotta erilaisia hoitoalan töitä tehden. Tällä hetkellä mä opiskelen erityispedagogiikkaa Helsingin yliopistossa, eli jossain noin 5 vuoden sisällä musta syntyy sitten erityisopettaja. Olen ratkaisukeskeinen neuropsykiatrinen valmentaja, sitten tietysti ammattijärjestäjä ja lasten ja nuorten tunnetaito-ohjaaja. Ja suurin osa mun asiakkaista onkin sitten henkilöitä, jotka kaipaa tukea niiden tavaroiden lisäksi myös sit siellä neurokirjon asioiden parissa tai tunteiden tarpeiden käsittelyssä. Mulla on ollut mun yritys Piilovoima vuodesta 2022. Toimin sivutoimisena yrittäjänä 2022-2024, eli pari vuotta, jonka jälkeen siirryin sitten päätoimiseksi yrittäjäksi. Ja tällä hetkellä mun ura ja ammatti ja työelämä koostuukin siitä, että mä teen asiakastyötä ammattijärjestäjänä, sitten koulutan uusia tulevaisuuden järjestäjiä Järjestelyakatemiassa. Kurkataan sitten seuraavaksi tähän meidän koulutuksen sisältöön. Eli kun olet virallisesti mukana ryhmässä, niin tulet saamaan tietoa meidän ennakkokirjan ja ennakkotehtävät sitten lähetetään kaikille samaan aikaan. Me aloitetaan orientoitumisella, jossa käydään läpi perusasioita, jotka liittyy tähän meidän koulutukseen ja toisaalta opiskeluun itseensä. Ja pohditaan sitä, että mitä ottaa huomioon ja miten tämä koulutus etenee. Tietysti siihen aloitukseen kuuluu aina myös se oma opiskeluporukkaan tutustuminen. Varsinaiset koulutuspäivät meillä on numeroitu 2–7 eri teemoilla ja niistä kerrotaankin kohta tarkemmin. Ja nämä kaikki meidän päivät sisältää tämmöistä pari- ja pienryhmätyöskentelyä. Kaikkeen tekniseen asiaan liittyen, eli kuinka niihin pienryhmiin mennään ja kuinka tämä Zoom toimii ja miten pääset materiaaleihin käsiksi, niin siihen kaikkeen sä tulet saamaan ohjausta ja apua meiltä ihan koko koulutuksen ajan. Eli mistään semmoisista teknisistä asioista ei tule jäämään kiinni se sun osallistuminen. Meillä on aina mukana ihmisiä, jotka ei ole opiskellut vaikka kymmeniä vuosia tai on ehkä opiskellut, mutta ei ole käyttänyt just Zoomia ja se ei tule olemaan tosiaan mikään este tähän mukaan tulemiseen. Kuten jo aiemmin viitattiinkin tuossa, niin koulutukseen kuuluu ne asiakastöiden tekemiset, ja nämä on ollut tosi tykätty osa tätä koulutusta. Eli kun lähdet sinne järjestelemään, niin tuut sit saamaan niistä käynneistä semmoista henkilökohtaista palautetta, ja ne on ollut hirveän mieleinen osa tätä kokonaisuutta. Koulutuksen päätteeksi tulet vielä tekemään toimintasuunnitelman, jonka myötä sulle on selvää, että minkälaisia seuraavia askeleita sä haluat ottaa ja miten päästä sinne kohti sitä omaa haavetta siitä ammattijärjestäjän työstä. Järjestelyakatemian ammattijärjestäjäkoulutuksen koulutuspolku alkaa opiskelun orientoitumisella, jonka jälkeen me hypätäänkin aika nopeasti sinne asiakastyön perusteisiin. Seuraavaksi käydään läpi erilaisia karsimisen ja järjestelyn metodeita, jonka jälkeen vuorossa on asiakasymmärtämisen syventämiseen keskittyvä koulutuspäivä. Tämän jälkeen koulutus kääntyy kohti loppua ja vuorossa on oman näköisen markkinoinnin koulutuspäivä, jonka jälkeen sit seuraavilla kerroilla pureudutaan siihen, kuinka se oma osaaminen, jota meillä kaikilla on, käännetään tuloiksi, jolla pystyy halutessaan elämään vaikka sitten täyspäiväisesti. Tämän jälkeen koittaakin viimeinen koulutuspäivä ja ryhmästä valmistuu uusia järjestämisen ammattilaisia valmiina asiakastyöhön. Tässä asiakastyön perusteet päivässä me käydään läpi sitä asiakkaan kohtaamisen taitoa, miten johdetaan sitä järjestelyprojektia käytännön tasolla jonkun toisen ihmisen luona, kuinka se ammattilainen tukee asiakasta siinä luopumisessa ja sitäkin, että miten olennaisesti ratkaisukeskeinen ajattelu liittyy tähän kaikkeen ja kuinka sitä pystyt siellä asiakkaan luona soveltamaan. Lisäksi käydään läpi työturvallisuuden tärkeimpiä asioita ja tämän jälkeen sä ootkin valmis sit sinne ensimmäisen harjoitusasiakkaan luo. Erilaiset metodit päivässä käydään läpi vielä tarkemmin läpi
käydään läpi siis vielä tarkemmin erilaisia karsimisen ja järjestelyn metodeita. Erityisesti me keskitytään keittiön järjestelyyn ja lisäksi meillä on teemana vuorovaikutuksen tukeminen. Ja tässä koulutuspäivässä meillä on järjestelyn viimeistelystä kertomassa vieraileva kouluttaja Jarna Papinniemi, joka on käynyt myös Konmari Konsultin koulutuksen. 4. päivän teemana on sitten asiakasymmärryksen syventäminen, eli siellä pohditaan aivojen toiminnan vaikutusta ja sitä, miten voidaan motivoida sitä asiakasta. Tuut saamaan työkaluja siihen, miten työskennellä pakonomaisen keräilijän kanssa ja mitä eroa tällä on sitten siihen, että työskentelee hamstraajan kanssa. No, NEPSY on lyhenne sanoista neuropsykiatrinen ja yleisessä keskustelussa se viittaa siis esimerkiksi asiakkaisiin, joilla on ADHD. Eli tässä koulutuspäivässä kuulet lisäksi vielä senkin, että mitä ottaa huomioon, kun työskentelet tällaisen NEPSY-asiakkaan kanssa. Oman näköinen markkinointi on nimenomaisesti sitä, mitä lupaakin olla. Me käydään tässä koulutuspäivässä läpi erilaisia markkinointitapoja ja sitä, kuinka sä voit tavoittaa omat asiakkaasi. Tässä kohtaa meillä on huikea digimarkkinoinnin ammattilainen Mirka Helander kertomassa meille siitä, kuinka ottaa Instagramia haltuun. Mutta kaikki tämän markkinointipäivän vinkit ja koulutussisältö on kuitenkin sovellettavissa myös tilanteissa, joissa ei halua someen ollenkaan. Tämän koulutuspäivän aikana lähdetään pohtimaan myös sitä, mitä oman näköiset palvelut ja yhteistyöt voi konkreettisesti olla ja kuinka sä voit löytää itsellesi sopivan tavan toimia. Päivässä 6 puhutaan siis siitä, että kuinka kääntää se osaaminen tuloiksi. Eli tähän mennessä sä oot päässyt jo harjoittelemaan erilaisissa kohteissa, päässyt pohtimaan sitä omaa matkaa ja sitä, että mihin sä seuraavaksi haluat tätä asiaa viedä. Sä tulet saamaan vastauksia niihin kysymyksiin, mitä aloittavalla yrittäjällä tässä vaiheessa usein on, ja tämän jälkeen sä voit luottavaisin mielin lähteä käynnistämään sitä omaa toimintaa. Tässäkin päivässä meillä on huikeita asiantuntijoita paikalla, on sivutoiminen ja päätoiminen ammattijärjestäjä kertomassa siitä, kuinka käynnistää sitä omaa toimintaa käytännön tasolla. Pääset siis pohtimaan sitä omaa tulevaa yritysmuotoa ja sitä, että kuinka konkreettisesti aloittaa tällä alalla se oma polku. Sitten koittaakin meidän koulutuksen viimeinen päivä, jolloin olet valmiina asiakastyöhön. Tässä päivässä meillä on kertausta ja täydennystä. Me vastataan loppuihinkin teidän kysymyksiin, jotka mahdollisesti on vielä jäänyt vaille vastausta tähän päivään mennessä. Ja tässä koulutuspäivässä kerrotaan myös tarkemmin siitä, mitä tarkoittaa valmistuminen ja meidän järjestelykonsulttien yhteisöön kuuluminen. Päivä on ihanaa valmistumisen huumaa, jonka aikana päästään myös keskustelemaan ryhmissä erilaisten teemojen äärellä ja vertaisoppimaan toisiltamme. Valmistumisen jälkeen saat todistuksen siitä, että sä olet professional organizer ja olet valmistunut meiltä. Lisäksi saat käyttöösi vain Järjestelyakatemiasta valmistuville kuuluvan järjestelykonsulttitittelin. Tämän lisäksi pystyt halutessasi hankkimaan meidän, eli Emman ja Sannan kirjoittaman järjestelykonsultin käsikirjan, johon on koottu ammattilaiselta ammattilaiselle kaikki olennainen ammattijärjestäjän työn tekemisestä ja koulutuksen sisällöstä. Valmistumisen jälkeen voit myös hakea Suomen ammattijärjestäjät ry:n jäseneksi, ja vaikka tämä meidän yhteinen koulutuspolku tässä kohtaa loppuu, Järjestelyakatemia jää. Eli ammatillisen kasvun tueksi meiltä Järjestelyakatemiasta löytyy vielä mentorointia sekä jatkokoulutus muiden tapahtumien lisäksi. Ja katsotaankin seuraavaksi vähän sitä, että miltä meidän vuosi näyttää. Siellä on jokaisena vuoden aikana jotain tapahtumaa. Alkuvuodesta on järjestelytreffejä eri puolilla Suomea. Se on siis semmoinen kaikille avoin tapahtuma, vaikka et olisi vielä meidän koulutuksessa ollut, vaan vasta kiinnostunut siitä, tai ylipäätään järjestelystä yksityishenkilönä ja oman kodin järjestäjä, niin saat tervetullut tänne tapaamaan valmistuneita järjestelykonsultteja. Toisaalta tänne kuuluu myös maalis- ja syyskuun etätapaamiset, eli nähdään Zoomissa, pääset näkemään sitten jo niitä
valmistuneita silloin, kun olet itsekin valmistunut järjestelykonsultti. Vaihdetaan kuulumisia, verkostoidutaan ja näissä tapaamisissa aina joku lisäkoulutuksellinenkin kärki. Kesäkuun alussa sitten tavataan kesäpäivillä ihan livenä, mikä on tietysti ihanaa just näiden etäkoulutuspäivien jälkeen. Tuolla kesäpäivillä pääset tapaamaan muita järjestelykonsultteja sekä meitä kouluttajia ja saat vuosittain vaihtuvan teeman mukaan jotain kustomoitua lisäkoulutusta. Lisäksi rentoa verkostoitumista hyvässä seurassa ja itse asiassa tälläkin videolla sä näet kuvia tuolta meidän kesäpäivästä. Lämmin kiitos sulle, että sä oot viihtynyt meidän tallenteen parissa. Ja lisätietoja tästä meidän koulutuksesta ja ajankohtaisista koulutuksen hakuajoista löydät nettisivuilta www.järjestelyakatemia.fi. Sieltä löytyy tallenteessa kerrottu modernin ammattijärjestäjän koulutus, eli niin sanottu Professional Organizerin peruskoulutus. Toisaalta sä löydät täältä nettisivuilta myös tietoa jo valmiiksi meidän jatkokoulutuksesta, ammattijärjestäjien mentoroinnista ja sivulta löytyy tietysti myös meidän jo valmistuneita taitavia järjestelykonsultteja. Järjestelyakatemian löydät myös Instagramista ja linkkarista, eli tervetuloa seuraamaan ja kysymään lisää. Kyllä. Kiitos kun olit mukana ja todellakin lämpimästi tervetuloa tälle ajankohtaiselle, mutta myös tulevaisuuden alalle. Ole rohkeasti yhteydessä, mikäli haluat tietää mitä tahansa lisää.